No niin, siellä se peto pötköttää taas. Ei olla vielä tohittu mennä, mutta odotellaanpa pikkusen aikaa. Jos tuonne uskaltais kohta mennä. On iso karhu. Saatanan koirat lähti vain toisen perään vielä. Niitä oli 2. Ei vaikka malttaneet heittää pyyntiä pois, niin piti jatkaa vielä toisella. Olisi nyt jäänyt tähän kaveriksi. Kylmä paikka mennä tuohon yksin. Lähti vielä kohti juoksemaan, kun ensimmäisen kerran latasi. Päin näköä. Tämmönen tihikko mettä, niin mennäspä kohta tulee hätä. No niin. Puhelinkaan ei tietenkään kuulu. Ihan normaali homma. Katselhaanpa kohta lisää.